No heipä hei taas, hyvät katsojat, ja tervetuloa tähän kevätkauden viimeiseen Tosimies testaa -ohjelmaan. Joku on valitellut, että me täällä testataan vain isoja maastureita. No, tällä kertaa tutustumme tähän maastohenkisyyteen sieltä pienimmästä päästä. Eli kohteena meillä on Opel Kadin uusi ROX-versio. Opel Kad on saanut nimensä Opelin perustajan Adam Opelin vanhimman pojan Kadin mukaan. Tämä nuori mies näytteli varsin merkittävää roolia, kun Opel rupesi valmistamaan autoja teollisessa mittakaavassa. Kad sijoittuu Opelin mallistossa Corsan ja Adamin alapuolelle, eli on ihan aikuisten oikeasti pikkuauto, jota on turha lähteä vertailemaan isompiin menopeleihin. Kad ROXin muotoilu on varsin, sanoisiko, rohkean oloista, ainakin tässä kokoluokassa. Etu- ja takapuskurit on perus Kadia tukevammat ja niihin on integroitu sitten tuo alustan suojalevy. Myös tuossa auton sivussa on suojalevy koristelista. ROXin maavara on muuten lähes 2 senttiä korkeampi kuin perus Kadissa. Sitten noin lokasuojien mustat muoviset koristelistat on tuttuja tämmöisistä isommista citymaastureista. Ja tietysti noin 15 tuuman vanteet antaa myös semmoisen viimeisen silauksen tähän ROXin ilmeeseen. Ei suinkaan voi unohtaa sitten myöskään noita hopeavärisiä kattokaiteita, jotka antaa myös semmoista ryhdikkyyttä tähän pienen auton ilmeeseen. Joku kollega taisi mainita omassa Kad ROX-esittelyssään, että tämä ei todellakaan ole mikään perheauto, vaan pikemminkin yksineläjän tai vaikkapa kotisairaanhoitajan työsuhdeauto. Mä uskoisin, että tämä sopii myös ihan hyvin vaikka pizzalähetille, jonka pitää kuskata herkkuja, ei niinkään nyt tiettömien taipalien taakse, vaan huonomman tien päähän. Sillä tuosta maastohenkisyydestä huolimatta, niin Kad ROX ei kyllä sovellu varsinaiseen ryteikköajoon, mutta tuo korkeampi maavara tietysti helpottaa ajamista huonommilla alustoilla. Tänne Kad ROXiin on ihan helppo istahtaa tämmöisen hiukan pönäkämmänkin veijarin. Näkyvyys on erittäin hyvä joka suuntaan, just pitkälti tämän korkeamman istumakorkeuden takia. Sisätilat on ihan asialliset. Tietenkin on paljon käytetty kovaa muovia, mutta toisaalta onhan auton hankintahintakin sitten varsin edullinen. Kuskin kannalta on hyvä, että tässä on vakiovarusteena lämmitettävä ratti, ainakin Suomen oloissa, ja se on ihan mukava aamulla lähteä liikkeelle lämpimällä ratilla. Nämä Favo-verhoilut istuimet, nämä ajaa asiansa. Kuskin penkkiä pystyy säätämään 6 eri suunnassa, joten sopiva ajoasentokin sieltä varmaan löytyy. Ehkä sivuttaistukea saisi olla hiukan enemmän ja muutenkin ainakin kuskin penkki saisi olla ehkä hiukan jämptimpi tai jämäkämpi, mutta näillä mennään. Mittaristo on ihan selkeä ja havainnollinen ja siinä ei ole semmoisia turhia krumeluureja, kaikki on karsittu liika pois tästä. Useimmiten tämän kokoluokan autoissa on vain 3 ovea, jolloin tänne takapenkille pitää tuolta etupenkin kautta kömpiä.
Mutta onneksi tässä kaarissa on 5 ovea, jolloin kuski saa istua ihan rauhassa, vaikka tänne takapenkille tulee matkustajia. Tämä takapenkki on rekisteröity 3 hengelle, mikä on vähän tuommoista liioittelua, sillä 2 tässä mahtuu ihan mukavasti olemaan, mutta 3 kanssa voi tulla pikkasen tiukkaa. Tietysti riippuu, että minkä kokoisia karvapäitä tänne on änkeämässä. Sitten tietenkin, jos toi kuski on yli 180 senttinen, niin sitten kyllä täällä rupeaa vähän jalkatilakin loppumaan takana. Eli jos on pitkän huiskea kuski, niin takapenkki jää sitten melkein tavaroiden kuskaamiseen. Roxin moottori on tuttu peruskaarista, eli 1 litran 3-sylinterinen bensakone, josta irtoaa mahtavat 75 hevosvoimaa. Ja vääntöäkin on 95 Newtonmetriä. Moottorin jatkeena on 5-pykäläinen manuaalivaihteisto, mutta sen voi vaihtaa halutessaan myös 5-vaihteeseen ECT-automaattiin. Tavaratila tässä Roxissa ei ole suuren suuri, mutta toisaalta ei se tämän kokoisessa käppänässä voi iso ollakaan. Mutta 215 litraa riittää varmaan yksineläjän kuljetustarpeisiin. Tietysti sitten kun noin 40-60 suhteessa jaetut takaistumet kippaa alas, niin sitten tilaa tulee jo 1013 litraa. Tietysti se on sitten laskettu ihan tänne kattoon asti se tila. Jolloin silloin siihen mahtuu jo enemmän rompetta. Tätä lastausta hiukan hankaloittaa nämä korkeat kynnykset, mutta toisaalta en mä nyt usko, että yksineläjällä on hirveästi tarpeita kuskatakaan tässä muutamaa ostoskassia lukuun ottamatta. Vaikka meillä Suomessa tämä A-segmentti ei kovin hyvin vedä, niin Opel on kuitenkin nähnyt, että maailmanlaajuisesti tämän kokoisilla autoilla on kysyntää ja siksi lähti valmistamaan tätä Opel Karlia. Pari vuottahan tämä on Suomen markkinoillakin ollut jo tämä Kar, ja nyt tänä vuonna sitten tähän lanseerattiin tämä uusi maastohenkinen Kar Rox. Että vaikutteita on paljon otettu näistä citymaastureista, jotka kasvattaa suosiotaan tänä päivänä aika reippaasti. Mutta lähdetään sitten kokeilemaan, minkälaista Kar Roxilla on ajaa tuolla tien päällä. Vaikka tuolla konepellin alla mylisee vaan 75 heppaa, niin tää on yllättävän pirteä kuitenkin tämä Kar Rox. Eli liikkeelle lähdetään ihan mukavasti. Ajomelua on tietysti jonkun verran, mutta toisaalta se ei häiritse, että kiihdytyksissä varsinkin kuuluu ääntä vähän enemmän, mutta toisaalta se lisää vähän tämmöistä menomeininkiä. Silloin kun ajetaan normaaleja tämmöisiä maantienopeuksia, 80 ja sitä alempia, niin ääni on aika tasainen. Et sitten tietysti kun siirrytään moottoritien nopeuksiin, niin sitten rupeaa älymölöä ja kuulumaan vähän enemmän. Kun ajatellaan, että tämän Roxin hinnat lähtee noin 15 000 eurosta, niin eihän tietenkään tässä voi olettaa olevan kaikkia samoja ominaisuuksia kuin parikymmentä tonnia kalliimmissa menopeleissä. Mutta tämän vakiovarustelu on kuitenkin yllättävän hyvä ottaen huomioon tämän segmentin. Eli ei tämä ole täysin riisuttu malli, vaikka hinta onkin edullinen. Tässähän on vakiovarusteena vakionopeuden säädin, nopeusrajoitin, peruutustutka, eikä toi kaistavahtikaan ole kauhean yleinen tämän koko luokan autoissa.
hallintalaitteet ja vaihteisto tässä pelittää oikein mukavasti. Eli taattua saksalaista laatua, vaikka tämä Opel Car taidetaankin valmistaa GM:n Korean tehtailla, mutta joka tapauksessa saksalaista laatua. Kaupunkiliikennettä varten on mukava. Tässä on täällä tämmönen City-nappula, josta saa kaupunkiajotilan päälle. Eli se keventää huomattavasti tuota ohjausta ja helpottaa sitten niin ahtailla kaduilla kuin esimerkiksi parkkihalleissa pyörittelyä. Mutta kyllä se on pakko myöntää, että tämä Carrox on omimmillaan kaupunkiajossa. Täällä katuvilinässä tällä on ihan mukava pyöritellä. Tietysti mukulakivetyksellä ajaessani toi jousituksen kireys tuntuu varsin selvästi, mutta onneksi näitä mukulakivikatuja etälä Helsingissä nyt liiemmälti ole, että eiköhän tämän täristyksen kestä. No niin, kaikki mukava loppuu aikanaan. Näin on saatu ohjelmamme kevätkausi pakettiin ja nyt on aika ponkaista kesälaitumille. Vähäsateista kesää ja kaikkea hyvää teille ja läheisillenne. Se on moro!